teille näyttää. David Lee Rottisen saksipotku menee siis näin. Tosi hieno. Oli hieno, masa toisinkin päin. Tonne suuntaan, haluatteko te vielä nähdä? Näin se menee. Tosta noin. Tosi hieno. Saksipotku! Mut herra Hevisaurus, Mitä Villi? ei kansi varmaan mennä vessaan tuolla saksipotkulla. Ei niin, kerran meni. Vessaan saksipotkulla en mennä ikinä. Tuli aika pahaa jälkeä, mutta kaikkea sitä oppia. Sitten tuo David Lee Rottinen sanoi vielä, että tehkääpäs herrat Hevisaurukset ja koko bändi sellainen biisi, joka kertoo vähän teidän keikkaelämästä ja muutenkin on vähän semmoinen 80-luvun henkinen, niin pääsette sitten tekemään noita temppuja sen biisin aikana. Ja mehän tietysti tehtiin. Seuraavan biisin nimi on Hei Sammu Komiripom. Ja tässä biisissä kannattaa nostaa niitä